Ja nyt lähtee pakkopeli pyörimään. Suomi, siitä Joona Ikoselle. Ikonen pelaa Lancasterille. Lancaster tarjoaa Haapalalle. Ja sieltä loistava syöttö ja Ikonen! Ikonen pistää kiekon pönttöön, joten sieltä tulee Ilveksen liigakauden avausmaali ja myös kaivattu ylivoimaosuma Ilvekselle, Joona Ikonen. Ja se on erittäin hieno, hienosti pelattu kuvio. Haapala, ja täältä nähdään, kun Ikonen lähtee liikkeelle ja kapteeni Suomen oikea-aikainen passi lapaan. Tulee tarjottimelle sellainen herkku, että siitä on Ikosen suora laukaus aika mukava nautiskella. Ilves menee 1-0 johtoon ylivoimaosumalla. Ja Joona Ikonen oli jo syksyn esiotteluissa tehokas, teki 3 maalia Ilvekselle. Ja kamppailee Roni Sevänen. Ja nyt puolestaan Heimosalmi yrittää pitää kurissa Eetu Tuulola. Tuulola toimittaa maalille irtopalaa. Ja sitten tulee tausta. Ja sitten komea kuti. Ja 2-0 Eetu Tuulola on maalin tekijä. Siitä pääsee irtopalan maalin edustalta ja laukoo komeasti maalin kattoon. Tuulola 2-0. Se Ilveksen hyvä muutaman minuutin paine lopulta palkitaan. Balasevok saa siitä tuo viimeisen ratkaisevan syötön annettua. Santeri Virtaselta myös hyvä pätkä alustamassa tätä maalia. Ja Eetu Tuulola nostaa ensimmäistä kertaa kädet pystyyn Tampereen Nokia-areenassa. Ja ensimmäistä kertaa tekee Ilvekselle liigaosuman samalla myös. Hämeenlinnalaislähtöinen HPK kasvatti. Tulee sisään siitä Jokipakka ja näin lähtee Ilveksen pakkopeli pyörimään. Mäntykivi. Leipo päätyy, kotiyleisö lähtee mukaan. Kontiola. Maalin edustalla on Tuulola ja lapa taitaa olla välissä. Kontiola tarjoaa toimistostaan ja Eetu Tuulola ohjaa sisään. Ja Ilves tekee pelin toisen ylivoimaosumansa ja siirtyy jo 3-0 johtoon Tampereen illassa. Eetu Tuulolalle illan toinen. Lapa jäässä ja nimi lehteen. Se on klassikko jo vuosikymmenten takaa. Ja tässä toteutuu aika maukkaasti. Petri Kontiola katsoo ja siitä vain, vaikka siinä Laakso yrittää puolustaa, niin ei puolusta Lapaa pois. Ja Eetu Tuulola ohjaa kiekon sisään Ilvekselle illan toinen ylivoimaosuma. Joten jos oli vaikeaa ylivoimapelin suhteen Champions Hockey Leagueissa ennen kauden alkua 20.